Aamupäivän Liisa makaili uima-altaalla. Lämpimässä 27 asteessa ja miltei tyhjällä uima-alta-alueella olikin rentouttaa aurinkoa. Minä kiersin hotellialuetta. Sitä ympäröi joka puolelta runsas trooppisten kasvien ja puiden hoidettu ympäristö. Muutaman huoneen korkeatasoisia loma-asuntoja oli 20 laajalla hotellialueella. Siellä oli myös hotellin oma kuuma kylpylä. Kaiken taustalla siinti vuonna 1968 edellisen kerran voimakkaasti purkautunut Arenal-tulivuori. Sinne teemme iltapäivällä retken. Ennen sitä menen uima-altaalle ja juon Liisan kanssa kylmät hedelmät drinkit uima-altaan pystypaarissa. Pikkupussi hakee meidät hotellilta ja retki alkaa. Liisa saa pampuisen vaellussauvan retkelle näköalakukkulalle. Alkutaipaleella opas esittelee meille sokeriruokoviljelmän ja ananaspellon. Sokeriruoasta puristamme prässillä mehua ja juon sitä. Se on virkistävää ja hiukan makeaa. Meille näytetään, miten ananas istutetaan kohopenkkiin. Tätäkin voisi kokeilla vuoharissa. Lämpöäkin pitäisi vain saada tasaiset 30 astetta. Kukkula, jonne olemme nousemassa, on kilometrin päässä tulivuoresta. Itse vuorelle ei ole lupa nousta, sillä myrkylliset kaasut ovat vaarallisia. Muutama uskallias retkeilijä oli kuollut yritettyä nousta kraaterille. Alkumatkan ohitamme tonnien painoisia laavakivimöhkäleitä. Ne ovat purkautumisen yhteydessä lentäneet kilometrien päähän laavan mukana. Voi vain kuvitella, millaista tuhoa se on aiheuttanut. Vuoden 1968 purkauksessa kuoli 83 ihmistä. He eivät lähteneet pakoon, vaikka vuorokausi ennen pamausta oli maa tärähdellyt ja varoittanut tulevasta purkauksesta. Pysähdymme alemmalla näköllä paikalla, jonne on pystytetty muistomerkki vuoden 1968 uhreille. Vuoren toisella puolella olevilla kaupunkilaisilla oli onnea. Laavavirrat eivät ohjautuneet kaupunkiin. Sen aikainen kaupungin nimi muutettiinkin La Fortunaksi. Kipuaminen ylös näköalakukkulalle onkin urakka. Jyrkimpiin paikkoihin on rakennettu laavakivestä portaita ja ne helpottavat nousemista. Onneksi olemme hakeneet voimaa Foreverin kuntosalilta, Töölöstä. Ylhäällä avautuu vaivan palkaksi huikea näkymä. Oikealla on iso järvi. Se on ihmisen rakentama muistomerkki ja yksi Kostariikan suurimmista vesialtaista. Arenal-tekojärvi on tehty tuhoutuneen kylän raunioiden päälle. Nyt se toimittaa sähkövirtaa, vettä ja on virkistysalueena. Alaslaskeutuminen tuntuu helpommalta ja villejä orkideoita ohitettuamme esittelee opas meille erikoista kasvia. Se houkuttelee pölyttäjiä, kolibreja, lehden alla olevalla punaisella täplällä. Kukat ovat vaatimattoman kokoisia, mutta näkyvä mainos lehden alla toimii. Kyllä luonto on nerokas. In Spanish, sangre de Jesucristo. It's like Jesus Christ's blood, they call. So they said Jesus was bleeding, so he was walking in the forest.
and we can see his blood now. So the plants represent his blood. Okay, people that they believe in Jesus Christ. So it is one of the mechanisms the plant has. Flowers, they are the little ones around here. They are not colorful. Okay? When they are open, they are not colorful. So this color attract the attention of hummingbirds and butterflies. Mm. So when hummingbirds, butterflies, they see pretty colorful like flowers, red, orange, purple, they are curious. They are checking. They find a pollen. But in this case, the flowers, they are not colorful. They just are checking the red color down there and they find the flowers. Okay? So they are... Ohitamme muutaman vihreän banaanipuun. Banaanilajikkeita on runsaasti erilaisia ja jokaisella on oma käyttönsä. Näitä vihreitä banaaneja syömme jokaisella aamiaisella hotellissa ja ne on paahdettuja. Hikisen urakan jälkeen siirrymme bussilla kuumakylpylään. Mukavaa ja rentouttavaa makailua 39 asteisessa vedessä ja sen jälkeen loistoillallinen. Koko tämäkin päivä oli hienosti matkatoimisto Kalevan suunnittelemaa. Alkupäivän lepoaika, iltapäivän hikinen vaellus, alkuillan rentouttava kuumakylpy ja lopuksi maittava illallinen. Priimaa! Kyllä meidän kelpasi.